Hello, Ron Moss here, reminding you that on December 10th, we have a very important Christmas gala coming up. Please watch. It's in a great support for the Children's Hospital. On tähti aika uus ja taivaan sinimääränpää. Kun pilven portaisiin vain kevyt jälki jää. Oh my god, there she is. Aito kauneus tulee sisältäpäin. I gotta call you back. Kirjaimellisesti suuri rakkaustarina, jossa tunne on painonsa arvoinen. Right there. Farrellin veljesten hulvaton komedia Hal ja iso rakkaus. Pääosissa Jack Black ja Gwyneth Paltrow. Maanantaina. Pelaa älypeliä ja saa paljon rahaa suoraan sinne kotisohvalle ja studioon meidän kilpailijoille. Nyt vähän jännittää, tuleeko iltapäivällä älypelissä 16.35 jättipotti. Ja me nähdään aamulla 9.30. Soitellaan, moi! Muista laittaa pipo päähän. Siellä on kylmä. No niin, hei hei mummo. Elisa Mobi tuo nyt reaaliaikaiset videopuhelut Nokia 6680 3G-puhelimeen. Ole siellä minne soitat. Elisa Mobi videopuhelut. Joulukuun sivalletut. Saludo kahvi. Myllyn paras torttutaikina-levyt ja Pepsi tai Pepsi Max. Sivoista ja ruokavarastoista. Talvi on nyt pimeimmillään. Siksi kaupunkien keskustoja valaisevat kirkasvalot, joista sinä voit imeä hyvää energiaa. Laitetaan se kiertämään arkipäivässä. Fortum.